Huomenta. Kello on 5.50 aamulla ja tässä yritän lapata aamupuuroa naamaani ja tunnin päästä lähtisi linja-auto tuonne Poriin. Mä opiskelen siellä Tiilimäen kampuksella fysioterapeutiksi toista vuotta. Ja koulupäivän jälkeen ohjelmassa olisi sitten vielä vähän juoksureeniä ja myöhemmin illalla sitten tuon Ennin kanssa mennään lyömään ja mä teen jotakin lukkareeniä siihen päälle ja sellaista. Niin, tervetuloa Raumalle. Aloitetaan täältä penkkiurheilun parissa Rauman kotuun. Niin, jäkispelissä pitää käydä. Ja tänään Lukko pelaa Tappara vastaan. Päästi vähän tänne lämmäs katsomaan peliä. Ja pojat 4-2. Tästä on hyvä lähteä katsomaan, mitä Raumalla tapahtuu. Suorana, laita kädet selän taakse ja lösäätä ryhdin luonnoksi ja laitat leuan rintaan. Sen jälkeen lähdet hitaasti nostamaan tätä jalkaa ylös. Hyvä. Sitten lähdet pumppaamaan nilkkaa ylös, alas. Tuleeko kipua? Alas ja tulee kipua. Selvä. Saat laskea jalan alas. Hyvä. Eli olemme tällä hetkellä opiskelemassa tuki- ja liikuntaelimistön fysioterapiaa ja Paavo on mun opiskelukaverini, mutta tällä hetkellä oletettu asiakkaani, jolla on alaselkäongelmia. Ja mun tehtävänä olisi sitten nyt selvittää, mistä Aapon alaselkäongelmat johtuu ja antaa hänelle sitten tarvittavia neuvoja ja ohjeita, miten sitä lähdetään kuntouttamaan. Nyt ollaan mun työpaikalla päiväkodissa. Mä työskentelen täällä lastentarhan opettajana ja meillä on sellainen liikunnallinen päiväkoti. Pyritään tarjoamaan täällä erilaisia liikunnallisia kokemuksia lapsille ja semmoista liikunnan iloa ja elämyksiä. Ja tavallaan kasvattaa lapsi semmoisen liikunnallisen elämäntapaan. Ja täällä on kyllä toiminut hienosti tuo pelaamisen ja työskentely yhteensovittaminen, vaikka ollaankin vähän eri puolilla Suomea. Ja sitten kesäksi muuten taas Seinäjoelle, mutta siihen asti nautitaan olosta täällä. No niin, kukas tietää, mikä viikonpäivä tänään on? Mikä viikonpäivä? Viikon viimeinen hoitopäivä? Perjantai. Ei ole torstai, vaan mikä se on? Perjantai. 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 Huomenna alkaa viikonloppu. Perjantaina, perjantaina, aurinko keltainen. Perjantaina, perjantaina, aurinko keltainen. Kiitoksia. Joo, hyvä, hienosti lauloitte. Brände som har barn som driver idrett eller utøver selv. Formålet å se om du har kontroll av kneet ditt når du hopper og lander. Når du skal gjennomføre den testen her, stiller du deg foran utøveren. No niin, nyt olisi pyöräilylenkki takana, jonka määränpäänä oli Rauman palloiluhalli, joka näkyy tuolta kuvasta. Onneksi täällä on valoja, kun muuten ei näkyisi, kun on niin perhanan pimiä. Ja tarkoituksena on mennä tekemään lyöntitoistoreeni tuon Kyläkausen Ennin kanssa. Ja Koivuloman Taruki Köyliön lalleista saattaa olla siellä mukana. Sitten mä teen vielä jotakin lukkareeniä siihen päälle. Mutta mä jatkan matkaa nyt tuonne sisälle ja katsotaan saadaanko me sieltä jotakin kuvamateriaalia sitten aikaiseksi. Nyt ollaan Rauman talviharjoitteluhallilla. Täällä me käydään arkena lähes joka päivä. Siinä Jenna harjoittelee vähän lukkarointia. Täällä ollaan sulassa sovussa lukkolaisten kanssa. Askokin, sama huoltaja pysyy vuodesta toiseen täällä. Meilläkin.
Ja nyt me on tultu tän ilta 8 jälkeen, kun muuten täällä on aika täyttä, mutta on kyllä päässyt hyvin reenaamaan ja hyvät harjoitusolosuhteet. Pystyy tekemään puntit ja juoksut ja kaikki mahdolliset täällä samassa paikassa. Näillä mennään. Missä me ollaan? Me ollaan Tampereella. Oltiin etsimässä Kaisikselle hääpukua, kun mä oon hänen kaasonsa elokuussa. Ja tultiin lounastamaan tänne ravintola New Yorkiin sitten päivän päätteeksi. Löytyykö mitään? Löytyi. Kaunis hääpuku löytyi. Miksi Enna on kaas? Ainoastaan Jumala tietää, mutta sekään ei vastaa. Nyt vielä vähän aamuverryttelyä täällä vanhassa Raumassa. Sitten muutamaksi tunniksi töihin ja 4 tuntia autossa. Ja illalla ehti vielä valmistaviin reeneihin hyvin. Ja sitten huomenna pelataankin oikein panoksesta, kun mennään halliassemmaan. Halli SM-alkuturnaus on nyt takana ja 2 peliä pelattu ja niistä molemmista voitolla selvitty. Nyt päästään sitten sinne tuttuun halliin, missä me reenataan viikolla, niin lopputurnaukseen. Nyt vähän yhdytään lopputurnauspaikkaa. Voitetaan voitolla yöhön. Todellakin.